Monsterit yliopisto improvisaatio duppi. No ei, mä oon vähkä. Kaverit sanovat vähkä, tai mulla ei oikeesti kavereita. Ah, no se on todella surullista, mutta minullakaan ei ole. Ah, onko sen takia, kun sä oot yksilmäinen vammainen ääli? Ah, mutta mulla on silmälasit, niin se tekee minusta Mörtin. Oh, mitä vänis? Onko se niinku Harry Potter? No ehkä vähän sinne päin haluaisin olla jo, mutta ei oo arpi. No mä voin tehdä sulle arpe perseeseen, mutta ei. Mitä? Niin en oo homo siis, please. Ei semmoseen. Ah. Oi, tota kaikkeus nähdä. Oh yeah, mä fanitan noita rockibändejä ja mulla on Nalle! Eiku ei toi ollut Nalle, mutta nyt te, oh yeah, rukstaa näitä elämäntavoitteita. No niin, kohta elämä ohi, joo. Ja osaisipa vähän englantia, ei tiedä mitä, mutta ei kassi, mä vähän pelottaa, kun mäkin osaisin sinne samalle kurssille mennessä. Ai niin, se minusta tulee paras. Oi, katso tätä alakulmaa, toi, oh, ihanasti kulunut toi lippis, et tiedä missä paikassa sekin on ollut. Kyllä nykyaikana kehittyy tämä animaatio ja mitä? Päivä vaihtuu kyllä todella nopeasti täällä, vai mitä rääkkä? Kyllä kassi kallipää, olet aivan oikeassa. Mutta eikö meidän pitäisi lähteä siellä tunnille? Joo, lähtekäämme nyt. Tyhmä traditio. Eiks tyy Harry Potteri, eiku Game of Thronesiin, eiku oi, tässä on parhaimmista parhaimpien. Pääs puhu ku suoki. Katso tota. Niin mä katon, aika kiva. Ei voi kassi toi. Mikä? Minä olen kassi Kalipä. Hyvää päivää kaikki, minun nimeni on Oranssi K, ja kyllä se K on kuin Kyöstin. Mutta tervetuloa tänne hirviökurssille. Täällä opetetaan pelottelemaan alaikäisiä toisen ulottuvuuden lapsia. Kiitoksia, kun katsoitte tämän videon tai hyppäsitte tänne loppuun saakka. Jos tykkäsitte, niin mut tilatkaa, tai sitten unohtakaa. Eipä mulla muuta